on tämä todella pelottavaa, että mä olen elänyt niin kauan tällä tavalla, koska silloin ymmärsin, että tämä ei ollut hetken oivallus, vaan tämä oli ollut mun elämä niin pitkään, että olin jo tottunut siihen, voi sanoa kaksoiselämään. Se Anna-Maria, mikä seurasi mun hyväksi, se Anna-Maria, joka oikeasti oli tosi hyvä tässä kaksoiselämässä. Mä tiesin täsmälleen, miten tehdä ne asiat, mutta ei kummaa, jos voin huonosti aina välillä. Som att himmelen och havet alltid fångar färgen av varandra. Godheten är skön, djävulen är svart som lavasand. Att natten ger dagen som sanning. Det var innan kärleken kom, vände jord och himmel, berusade mina sinnen. När kärleken kom, viljan stod